Korpi Forest ja Tauko Torstai tässä, tervehdys. Tänään ollaan perusasioiden äärellä, eli palauttavien taukojen. Ja yksi asia, mikä tänään niin kuin tuolla ajatuksessa pyörin, on se meidän aivotoiminta ja kuinka sille niin kuin tekee hyvää happea. Eli jotta me saadaan se ajatus kulkemaan siellä, niin on hyvä saada niin kuin happea sinne aivoihin. Ja mikä sen parempaa, kun lähtee ulos. Ja tämmöisinä ihanina pirtsakkaina talvipäivinä, niin mä kehotan kaikkea niin kuin ottamaan ainakin yhden tauon siellä päivässä niin ulkona olemiseen. Vaikka se olisi ihan vaan niin kuin nopeasti talon ympäri juosten, niin käy haukkaamassa happea. Parempia päätöksiä tulee. Tauko Torstai kiittää. Moikka!